Pojat, nyt on 12. joulukuuta. Teidän poika on 18V. Vautsi vau. Nyt tosiaan kaljaahan me ei saada ennen aamua, koska mä en ole menossa mihinkään Valkeakosken baareihin. Mutta on pari asiaa, mitä ei fyysisesti, yksinkertaisesti voi tehdä ennen kuin on 18. Ja me aloitetaan ekalla. Ja totta kai, te tiedätte mikä on seuraava täski. Tätähän en siis ole voinut pelata yhtäkään tuntia, enkä kertaakaan, ennen kuin olin 18. Mutta nyt me päästään ekaa kertaa pelaamaan GTA Vitosta, jonka mä ostin varmaan, en mä tiedä, 3 vuotta etukäteen. Ihan vaan tätä hetkeä varten, kun en ole vielä päässyt pelaamaan. Huomenta! Meillä on täällä pompotti. Lähdetäänkö me ostamaan ponsikaljaa? Niin. Ponsi, me mennään lenkille. Alun perin mun piti kävellä tonne Alkoon asti kaupungille, mutta sitten mä sain kuulla, että siellä siis niin kuin kaupungilla ei välttämättä edes myydä tähtisädetikkuja, joten mä en oo menossa niin kauas. Siis ainoa mitä mä haluan on tähtisädetikut ja lakupiiput, mutta mä en valitettavasti tiedä mistä mä saisin kumpaakaan. Tai lakupiippuja ilmeisesti Motonetissa, mutta mä nyt en oo just tällä vitun millisekunnilla lähdössä Pirkkalaa hakemaan niitä, että joo, lähikauppa saa riittää. Mä nyt sanon, kun ekan kerran pääsi katsomaan Ponroa, vaikka se on laitonta, illegal, tulee kytät ovelle, jos on alle 18 ja 12, oli 3/5. GTA oli 5/5, kun sitä ihan ekaa kertaa pääsin tänään pelaamaan. Ja nyt tietysti, eihän se olisi laitonta juoda alkoholia tai mitä lottokuponkeja tai tähtisädetikkuja, niin totta kai ollaan täällä ensimmäistä kertaa näitä kokeilemassa. Ei oo aikaisemmin. Mm-mm. Siinä on meitsin lähikauppa ja siinä on samalla meitsin lähibaari, nyt kun mä oon täällä faijalla. Mutta tuolla käy vaan jotain pappoja, niin me ei olla menossa sinne. Me olemme saapuneet kaupasta. Tää on aika jännää. Mä itse asiassa, tämän jouduin valitsemaan itse. Mä kävelin sinne. Sitten, jos nyt ihan totta puhutaan, mä en oo juonut mitään, mikä ei ole tullut Alkosta. Yleensä yli 21%. Tai ainakin 21%. Mulla ei ole mitään hajua näistä miedoista, jos nyt ihan totta puhutaan. Tää oli Jaffan värinen, ja tää myös maksoi 4 euroa ja 10 senttiä, tai 15 senttiä. Se on kallis, niin sen on pakko olla hyvää. Sitten, kun mä saavuin kassalle, mä käskin sitä naista pistämään sieltä, ihan mikä vaan. Niin kuin absoluuttisesti mikä vaan. Ja me saatiin tämmönen sytkäri, on sen mikä vaan. Se otti vaan sen lähimmän. Mulla itse asiassa on tämmönen jo, niin kun lekin taitaa olla samaa väriäkin, mutta meillä on nyt sytkäri, jolloin voimme sytyttää tämän Alisan lahjoittaman kynttilän tällä mun 18V-sytkärillä, jollaista mulla ei ole tietysti ollut ennen, koska nyt vasta on 18. Vau. Wow. Ja sitten, kun siellä on niitä rahapelejä, niin mä sanoin silleen, että ihan mikä vaan, niin kuin noiden kaikkien muidenkin kanssa, se antoi mulle Eurojackpot. Porukkapelin. Mä en tiedä, pitäisikö tässä sitten olla porukka ja miten tää toimii, mutta niin, en tiedä yhtään miten tätä käytetään, mutta mulla nyt on semmosen se mulle antoi. Sitten niin päällimmäisenä. 5/5 synttärit. Mä olisin ehkä olisi pitänyt ostaa semmonen raaputusarpa, mutta toisaalta mulla on siellä toisessa universumissa, missä alaikäiset voi ostaa semmosia, niin mulla on ollut semmonen jo. Mä ei ostettu tähtisädetikkuja, koska mä en löytänyt tähtisädetikkuja, ja mä en ostanut tupakkaa, koska mä en saa polttaa kautta juoda mitään kiellettyä, tai menee mainokset tässä videossa, niin kuin mitään K18-tuotteita, joten mä en näe kauheasti pointtia ostaa röykiaskia ihan vaan, että mä voin näyttää se videolla ja sit lahjoittaa ilmaiseksi jollekin friendille, joka polttaa. Me ei juoda tätä, se muuttuu maagisesti mehuksi, kun me kaadetaan se tonne mukiin. Nyt nähdään, onko tää mun melkein 5 euron Hartwall Original Long Drink hyvää. Kattokaa tää väri. Okei, eli mä hain tähän mehua. Kuuletko YouTuben botti? This is Juice. Mehu. Juice. Nyt se on hämätty. Se ei tiedä. Se on oranssia. Tää on itse asiassa aika hyvää. Jos nyt ihan totta puhutaan, toi on aika hyvää. Nyt 18. Nyt ei oo enää ryyppäämisessäkään mitään iloa, kun ei tarvi pelätä poliiseja eikä vanhempia. Vanhemmat saattaa jopa ostaa sitä alkoholia sulle. Niin ei tässä ole enää niinku mitään järkeä. Ja nyt me ollaan
melkein kaikki tehty. Niitä lakupiippuja ja tähtisäädetikkuja pitää vielä löytää. Et tilaa tää kanava ja laita ilmoitukset päälle, niin joku päivä sulle tulee ilmoitus videosta nimeltä tähtisäädetikkuvideo. Se on tulossa. Uskokaa pois, heti kun mä löydän tähtisäädetikkuja jostain. Eikä siinä. Auto pian. Mä tajusin just, että mä saan nyt katsoa ekaa kertaa kaikki mun videot, missä on K18-merkintä. Joten täältä me lähdetään, katsotaan Vis2, koska tää on K18, niin en oo ennen saanut tosiaan katsoa tätä. Täällä metässä on hyvä netti. Näin. Nyt pistetään synttäripizza tilaukseen. Vautsi vau. By the way, tiesittekö, että tältä internet-web-sivustolta mä oon kuullut vähän huhua, että täältä tulee ensinnäkin ulkomailta viinat. Ja niin ne on aika halpaa täällä, niin kuin Suomeen verrattuna. Ja sitten ne ei kuulemma kysy papereita. Mutta ette kuullut multa, ja alaikäisenä ei saa tilata alkoholia, mutta mä oon kuullut, että ne ei kysy papereita. Mut joo, me pistetään pizza tilaukseen. Kattokaa, meillä on täällä synttäripizza. Synttärit. Haluatko sä ponsi palan? Nam. Aika jees, maistuis varmaan sullekin. No niin, ponsi. Oppa hyvä. Hyvää Jusun syntymäpäivää, Olavi 2. Se yrittää saada lisää. Mikä jätkä. Vau, wow, mä oon nyt 18, eli mä voin tehdä laillisesti kaikki asiat, mitä mä oon tehnyt 15-vuotiaasta asti. Tää on tosi siistii. Ei kai siinä. Seuraava juttu on sitten, että milloin tulee tähtisadetikkuvideo ja milloin mä pääsen Upille tai Terolle VT:ksi. 5/5.